Harkonnen. Only one house will prevail. Your battle for doom begins. Now. 20 vuotta sitten, eli 92, pelikulttuuri eli aktiivista vaihetta. Vuosi 92 oli hyvä vuosi, sillä uusia pelityyppejä perustettiin, kuten reaaliaikastrategia Dune 2, kamerakulmilla leikittelää kauhuseikkala Alone in the Dark, räiskintäpeli Wolf 3D tai Jumal-strategia Populous 2 olivat myös tuolloin ilmestyneitä pelejä. Vanhat pelityypit olivat myös voimissaan, kuten seikkailupelit Indiana Jones and the Fate of Atlantis, platformerit niin kuin Flashback tai mättöpelit niin kuin Mortal Kombat. Pelit alkoivat myös kasvaa kooltaan. Ultima 7 oli jo melkoisen suuri ja yksityiskohtainen. Tietotekniikan kehitys oli valtavan lujaa 90-luvun ajan. Joka vuonna prosessoriteho ja tallennuskapasiteetti kasvoi aika paljon. Jouluna 92 saimme ensimmäisen PC-tietokoneen perheeseen. Se oli 25 MHz 386 prosessorinen keskivertolaite. Tämä jäikin vanhaksi parissa vuodessa. 94 tuli pelattua yläasteikäisenä UFO Enemy Unknown-peliä. Ja siihen on vieläkin rakkaussuhde. Sen uusio versio ilmestyi vuonna 2012. Pelejä vertailessa näkyy myös se, miten pelit ovat kehittyneet. Kun vuonna 1994 pelaajalla annettiin paljon vastuuta, eikä kädestä juurikaan pidetty kiinni. 18 vuotta myöhemmin kaikki on huomattavasti yksinkertaistetumpaa. Kun 94 UFOssa käsiteltiin satoja tuhansia dollareita ja parhaimmillaan pelaajan piti rakentaa uusi tukikohta ihan pelkästään romujen säilyttämiseen. Ei kaapattua kamaan säilytystä tarvitse uudessa versiossa miettiä tai edes rakentaa lisää tukikohtia. Onnistuneesta tehtävästäkin voi saada parisataa palkkioksi. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. Asia on myös tunnustettu. Nykyään pelaaja esittää osaa elokuvassa. 2010 suomalainen Alan Wake vei tämän aika pitkällä imitoimalla Twin Peaks TV-sarjaa. Kun tuo TV-sarja esitettiin ensimmäisen kerran vuonna 1991, olivat pelit vaikeampia ja pelaajat turhautuivat oikeasti niihin. Esimerkiksi Lemmings oli sellainen, jossa vaikeusaste nousi tasaisesti, eikä vinkkejä juuri annettu. Piti itse keksiä, miten ongelmat ratkaistaisiin. Cracked.com-blogi esitti pari vuotta sitten väitteen, että nykypelaajat eivät enää kestä epäonnistumista. Jos kuolet, aloitat uudestaan, siitä läheltä etkä menetä oikeastaan yhtään mitään. Cracked toteaa myös, että niin kutsuttuun grindaamiseen, eli pelin työosaan, ei enää panosteta. Ennen piti kerätä paljon resursseja tai ampua vastustajia alas tai tappaa örkkejä, että nousi tasoja. Itse en ole aivan pahoillani tästä muutoksesta. Pelin pitäisi perustua johonkin muuhun kuin itseään toistamaan toimintaan ja haasteisiin. Myös tyttöjen kannalta tilanne voi olla parempi, koska prosentuaalisesti tytöt ovat olleet perinteisesti enemmän aloittelijan tasolla. Yksinkertaisesti, koska pojat käyttävät enemmän aikaa pelin pelaamiseen työotteella. Esimerkiksi 8 vuotta olemassa ollut World of Warcraft on lisännyt aputoimintoja pelaajille,
ja yksinkertaistunut vuosien varrella. Uusin taitonejärjestelmä on sekin vähentänyt kuvakkeiden määrää ruudulla. Nettipelit, kuten MechWarrior Online, rikkovat jossain määrin tätä kuviota, sillä nettipeleissä ei aloittelijaa auteta. Siellä tarjotaan helposti kylmää kättä ja epäonnistumisia. Niissä ei myöskään voi tallentaa peliä, vaan oppirahat on maksettava. Nykyään ohjelmoijat ovat niitä, jotka joutuvat pistämään taiteilijoiden tuotokset peliin. 80-luvulla pelit ja niiden kokemukset olivat täysin ohjelmoijan käsissä. Ensimmäisessä peleissä olikin eräänlainen underground-tunnelma. Pelit ovatkin suoraviivaistuneet ja lyhentyneet kolmannekseen siitä, mitä ne olivat 90-luvun puolella. Mass Effect-sarjan pelit ovat noin 35 tuntia pitkiä, mutta ne saattoi juosta läpi murto-osassa tuosta ajasta. Dragon Age Origins tuntui pitkältä ja pituutta pelillä oli 50 tuntia, mutta niihin verrattuna vuonna 2000 julkaistiin Baldur's Gate 2 Shadows of Amn 60 tuntia juonelle ja kaikki tehtävät yhteenlaskettuna 200-300 tuntia tekemistä. Onneksi luovuus ei ole aivan tapettu. Minecraftit sun muut edustavat pelityyppiä, jossa pelaajat keksivät itse omat haasteensa ja huvinsa. Tuon takia Minecraftista on olemassa eduversio koulujen käyttöön.